Mä oon syntynyt 41 Karkkilassa, Suomen makein paikkakunta. Sen takia, että siellä tehdään nykyään koko Suomen synnytelypurkat. On se muutenkin makein. Ja kun mä synnyin 41, isähän oli sodassa. Ja isän korsukaverit jännitti yhtä paljon kuin mun isä, Lars-Eeri, sitä, että Laura odottaa vauvaa ja sen pitäisi silloin ja silloin syntyä. Ja kyllähän minä tulin mamman kammariin, äidin kammariin, varmuuden vuosi, kun oli semmoinen aika. Ja nämä isän korsukaverit, kun me kuulimme sitten, että tyttö tuli, niin siinä meni pikkuinen aika, niin oli jaettu sotamiehille uudet jalkarätit. Te tiedätte ainakin vanhemmat, että semmoiset, kun pannaan sukkien tilalle saappaan sisään ja muuten on oikein mukavat, ei kovin kauniin. Mutta ne oli uudet ja mä sain muutaman, nehän oli lapsen kapaloitiin silloin, ei ollut potkuhousuja. Niin mulla oli sitten semmoiset harmaan punertavan rätit, jalkarätit joo, mutta aivan ihana lahja. Ja minusta laitettiin sitten valokuvia sinne, aina se oli vähän meneekö näkyville vai ei. Ja seuraava muisto sieltä, korsussa oli kaiken alan ihmisiä, niin seuraavaksi mulle tehtiin ensimmäiset kengät. Ja mä oon todella pitänyt, mä laitan ne kierrokselle sinne. Ja täällä luki silloin, kun on jo vielä 10-15 vuotta sitten näkyy, että koska ne on mulle lähetetty. Mutta nyt se teksti on hävinnyt täältä pohjasta. Elikkä vuonna 42 ja ne on tehty krivillä. Miehet varmaan tietää, missä krivi on, kun siellä taisteltiin kovasti. Sieltä nämä tuli ja kyllä ne Karkkilaan tuli. Mä vaan näkijätuksen.